Jaha, terve vuo. Pikkusen Proforest-juttua tässä, kun pientä yhteisviritystä tässä, niin mä Proforest-metsämessuthan on 3.–4.5.2019, eli 3. ja 4. päivä toukokuuta tässä tänä armon vuonna, niin on Proforest. Täällä on Suomen keskeisin metsäalan tapaa. Täällä on Satu Aarnio, juonta ja puukuormamestari, osakilpailu. Katsotaanpas nyt vähän noita näytteleasettajiin. Pikkuhiljaa ruvetaan käymään lävite, minkälaisia näytteleasettajia siellä on siellä messuilla. Tosiaankin pientä yhteistyökuvioa tässä on mietitty. Ehkä jos hyvin mennään asiat, niin minäkin olen siellä. Olinhan siellä minäkin ja nukuttaakin. Makkoomaan kohta painottava kuuteen lähettävää, mutta kuuteen on koko viikon lähtenä tänään, niin kohta makkoomaan painottava. Mutta katsotaan nyt pikkupätkä tässä noita. Eli tosiaankin Proforest-messut on tuolla Haapavedellä, eli se on tuolla Pohjois-Pohjanmaalla. Haapavedellä. Niin vähän minkälaisia tässä on noita näytteleasettajia. Käydään näitä rupeaa kaikkia tässä luettelemaan kerrallaan, vaan käydään näitä pikkuhiljaa läpi. Täällä on paljon, isommat kaikki metsäalan toimijat, siellä on mehtäkoneen valmistajia ja ynnä muuta allaan liittyvää on. Näytteleasettajat tieltä, tuolta itsekin käyvät tieltä kahtomassa tieltä. Proforest TJTM. Kun panette Proforest metsäalan tapahtuma Googleen, niin ainakin löytyy. Katsotaanpa. Menu. Ei tuosta. Tuolta. Tuo. Voihan tästä ensimmäisestä alakko, eli siinä on Sampo Rosenlew Oy. Eli Sampo Rosenlew tekee paitsi näitä leikkuupuimuria, niin nythän Sampo Rosenlew on tehnyt jo monta vuotta myös metsäkonneita. Ja metsäkonneita siellä on myös sitten esillä. Eli siinä on harvesteri, harvennusharvesteri ja sitten kuormatraktori. Katsotaanpas harvennusharvesteria. Sampo Rosenlew HR46X. Tämä on se on semmoinen ensiharvennuksen ykköskone. Tämä on nyt uutuus, joka on tehokkaampi kuin aikaisempi Sampo Rosenlew harvesteri. Eli tämä on siellä esillä. Ja Sampo Rosenlewin konnet. Eli ei leikkuupuimurit, vaan tämä metsäkoneen jaosta. Hyvän näköinen kone on kyllä tuo Sampo Rosenlew. Katsotaanpa sitten. Ja sitten on kuormatraktori. Niillä on myös sitten uusi 10 tonnin hyötykuormalla oleva kuormatraktori. Ne on semmoisia harvennuskonneita. Eli siinä on harvennusurakoitsijalle nähtävä ja metsäannasta mehtäkonneista kiinnostuneille Sampo Rosenlew. Sitten voitaisiin tuossa on Ponset ja Komatsu Kesla. Katsotaanpas mikä on MP Trading. Laadukkaat työkalut. Eli MP Trading on tuotteet. Täällä on käsityökaluja, erikoistyökaluja, lastuavia työkaluja,
Mik hitsas plasmaleikkauskoneet, hydraulipuristimet, tuolla on kompressorit, paineilmatyökalut, hallinnostimet ynnä paljon muuta. Ja työkaluja yleensä, missä tämä yritys, MP3, suomalainen toiminsa 2000-luvulla aloittanut ammattityökalu- ja maahantuoja- ja myyntiyhtiö. Karvialla on tämmöinen firma, MP3. Eli siellä on työkaluja esille. MPT-treidi. Sitten tuo Metsätyö Oy. Katkes konetti. Ei. Metsätyö Oy. Laadukkaat tuotteet johtavilta valmistele. Metsäkoneen varusteet. Kulutusterät. Muut tuotteet. Eli siinä on erittäisiä urakoinnissa käynyt käytettäviä koneita ja laitteita. Kartiotapit. Ja on se X-tappi, kartiotappi, jolla pystyy välistyneet korvakereijät niin ehjeemmä, eli tiivistämmä. Uutuus telaa mehtäkonne. Kaivuavustusjärjestelmä. Tässä on varastettu Metsätyö Oy:ltä. Ruotsin Varkan telat on viety sieltä. No onpas ikävä juu. Mutta kuitenkin, joo, Metsätyö Oy on siellä. No sitten kaikki tuntee tämän. Eli Ponsse Oy:j. Ponsse Pise on uuden sukupolven kuormatraktori. Ponsse Cobra. Tämä ei esittelyjä kaipu. Eli Ponssella on monipuolinen metsä ja huipputekninen vieremältä tullut Pons. 14 000 Ponsse on luovutettu tänä päivänä. Elephant King. Ponsse Elephant King valmistui Ponsse uudelta tuotantolinjalta, joka otettiin viime syksyn. Ponssen 14 000 Ponsse on Ponssen kuormatraktorimalliston suurin malli. Ponsse Elephant King on varustettu uudella kaikkein vaativimpien olosuhteen suunnitella Ponsse nostu. Kone aloittaa matkansa Pohjois-Savon pakkasta Uruguayn kesähelteisiin tällä viikolla ja tulee korjaamaan puuta UPM Uruguayn istutusmetsistä paikallisen sellutuotannon tarpeen. No etäs lähtö sekki Pons. Mutta on se paljon kyllä 14 000 konetta, kun arvella on kun Ponssekin lähtenä tuosta autotallista, niin vaan lähtenä ponnistamaan. Mulla on 16 000 plus tilloa jo ja Ponssella on 14 000 konetta, mutta mä oon vähän näkin, no melkeinpä autotallista lähtenä. Ensimmäiset kuvaukset autotallissa tein, niin varmaan minustakin jättihitti tulloo vielä Uruguayssa, kahtovat minun videota siellä kesähelteellä, helvetti. Ei vaan se ole kuvia Uruguayn tuosta, minkälainen kone. Ei ole mitään. Global EU. Tuossa. Ei kun siinä on. Mä oon varmaan nyt. Joo, tuo on Elephant King. Se on nyt tämän. Joo. Siinä on Ponsse. Oikeastaanpas tuo ihan iso. Siinä on Ponssen porukka. On 14 000 konnen. Kansa. On sitä porukkoa sielläkin hommat. Asentajia on ja masentajia on. Joo, 14 000. Tuo on 14 000 Ponsse. On niitä kyllä hirveästi lähtenyt. Eihän se iso paikkakunta on. On se merkittävä työllistäjä kyllä. Lunta on satana ainakin tuo. Siinä on ponsselaisia. Otetaanpas vielä tuo
Mikäs minä tuonko minä? Katsotaanpa se. Kun tässä vielä. En kun tossa on samaa kuvaa. Katsotaanpa tuo toi. Mitä siinä? On se aika paljon kyllä 14 000 konemehtä. Siinä on ne omistajat. Joo, eli siinä on varmaan niitä sitä omistajaa. Tuossa on tuo, taitaa olla Ponsen, tuo toimitusjohtaja, sitten hallituksen puheenjohtaja Wigreni on siinä ja 14 000 Pons. On se lähtö Uruguay, ei ainakaan pakkaset nätitsuta sitä konetta. Uruguay. Helvetti. Elephant King on siinä. Koira, onko se tuo se ponssekoira, konssepoira. Niin on. Aika jänne kyllä. No tässä nyt vähän ponssesta vähän, eksymme aiheesta vähän liikoo. No en nyt tiedä liikoo ponssesta, onhan se merkittävä homma on tuo Itä-Suomelle tuo ponsse, ei sitä pese mihinkin. Katsotaanpas vielä vastapainot Komatsu Forestsit. Käydään sitten toisena iltana läviten noita muita. Muita tuota. Komatsu, 8-pyöräinen harvesu ekspertti. Tämä Komatsuhan oli aikoinaan Valmetin nimellä. Mä en tiedä missä ne nyt Ruotsissa kun ne tätä tekkö. Ei ne Suomessa tai enneet. Vai tekkö? Komatsu Forest on Pirkkala. Onko se sitten te Suomessa tekevät edelleenkin? Kyllä taitaa tehdä, mutta se Komatsu osti tämän. Tällähän on harvennusharvesteria on ja isompo sarjan pienin yleiskone. Hyvännäköisiä vehkeitä nämäkin. Maxi Viilo. Monella kokoista on noita, mikä on isoin tuo. Jytky, suurin ja vahva, Komatsu 951. Suuri ja vahva Komatsu edustaa hakkuutekniikka. Mikähän kone siellä on esillä? Käänteen tekevä pumpun hydrauliikka. Sanotaanpas vielä kuormatraktori ja tuota vaikka 895. Minkälainen on? Siinä on tuotettava ja tehokas. 20 000 kantavuuron. Aika jytkykone sekki. Monta jusmaraa kuormoa kulukkoa tuommoisella koneella. Mahdottomia vehkeitä. Jännittävää tuommoista olisi päästä kokeilemaan. Joskus, jossain vaiheessa. Onne. Hienoja konne. Mutta nyt tuli katsottua tässä muutama tuolla ProForest-messuilla mukana oleva tuo näyttelepanija. Katsotaan sitten nuo seuraavat niin seuraavissa jaksossa. Ei kaikkea kerralla tullut minne jöitittä kukkaan muista mitään. Jos et muistaa tästäkään mitään, mutta tosiaankin ProForest-messut Huopaveillä 3-5. toukokuuta on 3-4. toukokuuta on ProForest-messut Huopaveillä. ProForest. Katsotaan, jos minäkin sinne oivapatteessa pääsen, niin itse asiassa taisi olla minun Pekkanen sille päivälle hyväksy. Mutta katsotaan minkältä, ettei tiedä onko elossakka ennen, niin, mutta katsotaan. Piesylipinhan minä sinne sain, niin olisi hienoa ehkä käydä kahtomassa minkälaista. Hienoja koneita olisi ja vähän mehtä hommoa kateen. Semmoista, tämmöistä ProForest-juttua ja käy vaan läpi noita näyttelijäasettuja ja sitten
seuraavan kerran taas muutamia. En muista hirmuista jöitiä tule, köntsiä tule kerralla sitten. Siellä on aika paljon esillä on tuota, tätä tekniikkoja. Tuota. Minäkin on siellä esillä, on sitten siellä puuhun köytettynä on siellä. Katsokaa, siinä se on. Eikä itku, pääse pakko nyt minnekin. Semmoista. Joo. No niin. Hyvä homma. Hyvä tuli mummun kantapiästä.